Go. Okei. Mä vaan seuraan Taikonia, mä teen mitään muuta. Joo, se toimii. Silleen me tehtiin Mikon kanssa silloin viimeksi. Niin. Au. Mä oletan, että se ei tuu mitään tankki-swappi-mekaniikka-juttuja. Ei. Ei yhtäkään swappia, sun vaan pitää mennä halaa leijoniesti jossain kohtaa. Niin on, niinku tulee niin mä heti Joni tosiaan repressalin tohon aikaan, niin mennä. No niin, nyt tulee pallot. Niin. Kardinaaleihin nyt. Se on anti-clockwise, counter-clockwise vittu. No niin, sitten me mennään tänne. Juu, ja otetaan tää pallo. Jep. Mä voin prokkaa tää vai? Joo, hyvä. Se oli siinä. Noniin. Ja toi oli se vaikea mekaniikka koko fightissa, niin... Mitä? Basic. Eikö ihan oikeesti? Toi on se, mikä kusee. Magnetismi on sitten tankilla vielä, mutta se on katsotaan. No. Elikkä eka magnetismi, niin se pallo, joka ei liiku, niin tankit menee sen vieriin. Okei. Ja meillä on molemmilla se meteoriittimerkki. Me räjäytetään se molemmilla puolella ja parit menee sinne safe spottiin toiseen päin. Okei. Eli toisin sanoen te ootte sen kyrvän nupin molemmilla puolilla ja Depsit juoksee sitten kyrven juureen. Mä näen sen just samalla lailla. Siis se on oikeesti... Noni, katotaan. Noni, tankit nuppiin. No, se on täällä sen puolella. Tankit. Ei vittu, niinpä! Me toiselle puolelle. Juu, mä oon. Mitikoi. Okei. Jesus fucking, hiila, siis joo. Hiilakka, ai saatana. Tankit in the fucking star, you black fucking. Mä heitin tähänkin. No niin, nyt missä on kaksi samaa, joo, niin siinä on safe. Se missä ne puskee toisistaan pois, niin... Mitä toinen muuta tuo? Peitäkkää... Tässä missä mä... Tänne, jee. Ei, missä on leilanset, on safe. Se varmaan itkee kai, kun mä reskuetasin sen. Aa, well that's a dick move. No. How dare you save a life? Not. No, mutta toisaalta Black Magic. Ja toi ulompi rinkulasta, tai reuna tosta rinkulasta tippuu sitten pois nyt. Siellä ei kannata kontailla. Voi sillä päällä. Optimized ultima, mulla ei oo mitään tää. Mä heitin sen kirven. Yeah boy. Kohta tulee sitten spreadin, niin kannattaa. Ei kun itse tulee eka Ine. Joo, pysykää hitboxissa. Kaikki lähellä. Niin. Okei. Ei mun dotit imastii taas. Vittu, kuka kehtaa. Tää tankki tänne. Tankki tänne. Tankki tänne. Tankki tänne. Tankki tänne. Mä oon tässä. Spreadi. Spreadi. Pikkuhälkeen. Tankki tänne. Tankki tänne. Tankki tänne. Tankki tänne. Sä olit niin mun alle, että mä en nähnyt sun. Mä oon. Okei, splitti. Alaosa jää, niin meidän pitää mennä kauas nyt. No okei. Ai kauan osa. Joo, mä en tiedä, että sä sitten mennään tänne seille. Joo, toi kasvaa toi aamu. Okei. Seille, silleen tuolla vitu. Okei. Voidaan mennä takaisin. Joo, vois mennä seille, XD. Sitten odotamme, että kädet katoavat. Tämä selvä. Ja sitten, sitten mennään taas kauas. Yes. Sano vaan. Nyt kaos. Nyt voi mennä. Tässä saa vielä ihan globaaliin. Ois saanut joo näköjään. Eipä sillä on merkitystä ole tässä. Siitä tulee vielä uudet magnetismit, joissa tulee samalla myös laserit kahteen targettiin. Ne pitäis peittää pois sieltä safeista. Tankkeihin ei vissiin tuu. Ei. Tuo no hyvä. Ylin deptien hiil. Sama safe. Missä on kaksi saman niinku samaa polaroita. Mikko ei! Siis se on ihan fine. Tässä on tila. No, okei. Ja that's about it. Tulee vissiin toinen spreadi. Joo, toinen samalla. Ei ku... Lähellä. Näin sit tulee vissiin se... Aoen. Joo. Ei tuu. Mitä? Nää tulee. Epa. Kuka sinne ei ole ens? Ne? Osso, älkää hypätkö kaikki alas, koska sitten alkaa alusta.
Joo, mä oon kattonut, kun viime johonkin kilpailtyyn, niin 4 hyppäs alas. Mä odotan sitä hetkeä. Ei siis, meillä on käynyt silleen, että kaikki hyppäs alas, että tää alkoi alusta. Se oli se vitun meemi sit täytetystä eläimestä, joka kattoo aika sivulla ja sit se kattoo suoraan eteenpäin. Se oli se nukun hyppi. Niin. Älä tee sitä kästreillä. Ei edes summonerä, jotka on niinku minuuttitolkulla pelkki instakästei. Niin, mutta et saa tehdä. Muuten filmifune suuttuu sulle. Se on jo vähän... Mut joo, ihan oikeassa hänen VLM:llä on liikkumisoptioneja kyllä. Ja sit jos se kuolee, niin sit se on se oma. Mukaan. Niin. You make me losse 1kdps. Make me losse. Mä otin jo tavaks resku, että on asse jo siihen muuten. Eipä sillä hirveesti ole väliä, että se menetti 1kdps, kun se teki silti louas dps. Tos tulee heti, niinku pitää splittaa ton bossin ympärille. Niinku omat paikat. Niinku kones predittää. Ja mun paikka oli B sitten olet. Ah, oho. Mä oletan, että mä oon tämmönen markkari. Joo. Ei me tarvita niitä. Tarvitaan näitä enemmän. Joo, kun teille tulee sellainen nuoli, jos se nuoli osoittaa esimerkiksi Northiin, se ei käänny koskaan se nuoli, niin jos se osoittaa Northiin, niin meitte näille sinisille tänne, niin kuin että max rangi. Sitten niin, ne nuolet, lähempänä seinä. Nuolet tekee lain AOEn, sitten ne knokkaa teijät, niin se knokkaa teijät suurin piirtein tuonne toiselle seinälle ja tekee lain AOEn. Ja please, pysykää niinku aika lähellä tätä. Mikä tää, miksikä me vittu sanon? Reuna. Dead zonea, koska jos te ootte vaikka niinku tässäkin, niin te kliivaannutte aivan varmasti. Joo, helposti. No jos katsotu tuota oikealla. Mä voin luvata, että kliivaannut. Mitä lähempänä seinää sitä safeen. Ja sitten niinku... spreade siihen bossin ympärille. Varmaan mä ja Taikon saadaan ottaa vasen ja oikee persposki. Joo, mä menen sinne tankkien viereen, niinku vaikka Northwestiin tai ihan sama. Siellä voi toinen hiilu olla kans sieissä. Ja toi Mifunen, en mä tiedä vittu mitse sen. Voisi ottaa vaan oikeestaan yks pullia kattoo, että miten menee. OT voi olla mun kanssa koko ajan. Jep, kun siellä tulee ne shard booster. Why am I in Spanish? Mä niin, sanon sanakaan täällä. Jovi sanoi uno momento jossain kohdassa. Ei mut siis, mä en sanon sanakaan. Niinku vittu toi pointti. Mä en ymmärrä musta vittu yhtään mitään, mitä te yritette mulle selittää äsken, mutta... Ei se haittaa. No niin, jes. Teet juttuja. Seuraat mua. Joo, mä oon Jonin päällä. Pitääkö jossain mennä johonkin jossain vai? Nyt pitäis spreadaa. Joo, nyt niille omille paikoille. Tulee kaikille lainaa. Mä menen tänne puolelle. No, sä voit olla vaikka siinä. Ja, se on vaan sellainen kone. Niin, mä ajattelin. Paitsi tankeille tulee. Jos tulee ne nuolet just. Joo, no niin, tankit keskelle tänne. Yes. Hajukaa, mihin mun pitää mennä. No se on mulla ei oo paria ollenkaan. Ei mitään, ei mutta tolleen. Joo, nyt mä ymmärsin. Joo, ei kaikki, ei niitä ole. Omega nyrkit. Joo, itse asiassa kyllä. No niin, sitten väistetään. Okei. Okay. Josko on ensimmäistä kolmannella. Yes. Itse asiassa ei si... Mitä, what? Joo, no, tänne. No, tää on joku ihan vitun oma patterni. Mä oon täällä. Eiku. Tää mä en kerännyt tuota viimeistä. No ei voi mitään. Mä en tiedä, että mä koskaan nähnyt tuota patterni. Ei toi tuu kauhean usein mullakaan. Mulla on... No okei, mä en sano mitään, kun mä oon juossu niin paljon, että mä oon nähnyt kaiken. Mä oon juossu jo... Mäkin, mä en oo saanut tätä kertaakaan alas, mutta mä tiiän silti kaikki vitun patterit. No, meillä on 108 totemia. Joo, mulla on 108. No mut joo, ei puhuta siitä. Ja tässä kannattaa laittaa kaikki full HP, koska... Joo, siis... Tuli joku oma juttu. Joku oma juttu, että sen pitää vaan lyödä jotakut. Niin. Hei, minne sä liikutat sitä? Minne sä leet sitä? Mun uptime. Ykkönen nurkas. Noi tekee siis eka, ne vaan dashaa tosta, se ei tee mitään, niitten takana tulee. Odotetaan toi, mennään tähän. Okei.
Oottakaa, tulee keskelle. Tulee knockbacki keskeltä. Se on sit pitkä. Yes. Joo, ei mitään. Tähtäli on myöhään pisti. Mikko eli kyllä niinku... Mikko eli reunalla. siis jos siinä on ihan vieressä, niin voi nokkaan tuon melkein mihinkä tahansa paitsi eteenpäin. Menkää niihin kellon suuntiin. Joo. Joo. Mä heitän kilvet tuohon pöytään. Bredi. Voisi sä tarvit jokaisen sharkbusterin pengiänsä? Joo, taitaa olla. Tulee niin harvoin. Selkeästi. Siisti. Mä en tässä tarvii mitään muuta tää kuin tepsiä. No niin, nyt tulee splitti sitten. Ja tämä väistelyhomma. Okay. Katsotaan mikä splitti. Se on joko kauas tai puoli. Puoli. Elikkä A-puoli. Ja kohtpuoli tulee knockbackin. Joo, voi laittaa knokkiresisti. Sit kun vika tippuu nyt. Knokki alle, hyvä. Ja sitten räjähtää keskeltä sen takaisin. Etsi on. Miten vitussa kukaan ei ole vielä kuollut? Koska nää ei oo vitun suuhengittäjiä, nää ihmiset teille. Sä tiedät mitä kautta mä hengitän. No mä hengitän perseen kautta eksklusiivisesti. Niin, mulla on nää kidukset tässä. Nyt tulee Legio Fantasmat heti. Joo. Mitä siis otat, mä rupean ampumaan sieltä just. Joo. Nyt me mennään norttiin. Seuraa hyvin tarkasti, että kummassa on isompi numero täällä päädyssä. Sama tapa, mihin te juoksit. Joo. Et sä ehdi silloin. Ei jätänyt se vitun tehtiin jo. Vitonen on siellä. Joo, ihan eteen. Ihan eteen. Ja sit väistetään. Sitten kun väistetään tuota kolmatta veiviä, jos on vasemmalle eka. Nyt vase. Sitten takas oikeelle. Sitten taaksepäin. What? Miu. Ja knokki. Slow. Okei. Joo, okei. Okay. Yes. Joku sä sanoit silleen vasemmalle, kun mä katson kato keskelle areenaa, niin mä menin. Mä otin sen nyt sitten X:t sivuille plussat nurkkiin, please. No man, uptime. X:t sivuille plussat nurkkiin. Mut tankit ei taaskaan vissiin, vai saatteks te? Joo. Plussat nurkki. En keren. Mitäs keskellä on safe? Tää on ihan fine. Tulkaa tosi keskellä. Noi on tosi isot silti. Tääkö niin osu? Jep, oli siinä ja siinä. Ei osu. Se oli kalkuloita. Tenchijini tietää, että tässä on hyvä. Nyt tulee sitten kauas. Joo, kauas. Sitten tulee expanding AOE. Ja kauas nyt. Mahtain. Expanding AOE. Varokaa sitä palloa. Se ei expandaa vielä varakaa. Hyvä. Päästään tuonne. Juosta tuonne AOElle taas. Se on hyvä tässä. Varkaa sitä kulmaa. Ei vittu kun noin isoja. No, helvetti. Tuli eka kuolemaan nyt. Hämää tosi paljon. Ei ollu eka. Ei sulla ollut. Eka. Ehkä. Mä nyt mulla on nuoli. Joo, piessä sinne. Minkäs mä menen? Tänne varmaan. Oh no. Älä! I'm in wrong place. Kekkori! Hoi vittu. Pitäkää hengissä vaan kaikki. Heitä vaikka tankkelpeä. Nyt hiiliä jos yhtään. Tankkelpeä. Kikkelis pokkelis. En mä pysty. Niin koira kiinnosti. Tappakaa. Jee. It's not easy. It's not easy. Nyt sun ootte easy vittu, ekaa kerta vittu, ei jähty one shot täs kakkosfeissi. Pörstään PTV. Oi jumala, mutta ihan vitu helppo paska. Hei, 5-2 ja 5-2. 90. Mun DPS on varmaan ihan ideo hyvä, kun mä kuolin koko ajan. No parempi kuin PFS yleensä, vaikka ne on hengissä. Ai niin, se oli ton Filonkin eka kerta, totta.